ça va faire plus d'eau, ça y est. Päivää, emäntä. Päivää. Anteeksi, sopiko on, tai sopiiko siihen, että on kotona vaimo? Ei sovi. Anteeksi, sopiko on, tai sopiiko siihen, että onkohan vapaata? On pitänyt kävellä niin hirveästi. Oho, kylläpä se ramasee. Kaupunkin penkkihän tämä on. Kyllähän kai tässä sopi istuu mukava. On se nykyään tässä yhteiskunnassa kestämistä. Saa ravata paikasta paikkaa ja eikä vain valmista tule. Emäntä on lähtenyt kaupunkia katselemaan. Sattuu asioita. Ei teillä huvikseen kehtoo ravata monta kertaa. Sepä se. Samat sanat. Nurmekseen pitäisi tässä lähteä äitimuuria kahtomaan. On sairaana. Olisiko emännällä lainata 10 tai pari? Matkarahoista puuttuu sen verran. Tuli niin äkkiä tämä reissuun lähtö, ettei kerinyt työpaikalta kottia ottamaan. Ei miltä ylety, taittaa ja heiteiltäkin asioita hoitelematta. Saisitte heti takaisin. Annatte vain osoitteen, niin minä panen rahat huomenna posti. Ei miulla riitä. Se on hyvä, joten joudun ryömimään loppumatko itsekin. Jos olisi vaikka muutama markka, lyhentäisipahan sekin vähän kävelymatkaa. No jos nyt vaikka yhden markan annan, tottapahan...